Joon iltaa, eli se olisi dokumentti ohi, kello on yli 11, tulee kohta 10 yli 11. Ja sitten laitetaan terveisiä Juholle ja Anskulle, terveisiä lähetetään tästä. Ja tällaista, ja mä nyt tein sen testin tällä GoPro Hero 3, tällä, niin sen takia se ääni voi olla hiljainen, jos ihmettelee, miksei äänet. Se oli täällä vesitiiviissä suojakotelossa, joka on 60 metriä vesitiivis, niin se oli siellä. Eli tässä on tää nyt tää itse laite. Joo, ottakaas hetki. Mennään tästä vähän paremmin tänne päin, saadaan vähän parempaa valoa, kun tuossa toi valo on huono. No niin, nyt. Eli tämän näköinen laite on tää. Sitten täällä takana on tossa on noita äänet löytyy siitä, ja sitten tosta täältä saa noi USB-johdetta kaikki, ja tuolla on toi Fifi-nappi. On tossa, ja sitten tällä puolella on toi nappi, tuo käynnistysnappi. Ja tosta on ensiksi virtakytkin, ja sitten mennään menuihin ja muihin, ja sitten täältä mennään niihin asetuksiin tästä ja tällainen. On tää pikkukamera, ja tämmönen tää on sitten, ja tällainen Extreme-kamera, sitten siihen tuli se suojakotelo veden, niin kun 60, oliko se nyt 60 metrin syvyyteen pääsee niin kuin veden alle sitten suojakotelo sillä sitten. Ja sitten tota mun piti sanoa tähän, että nyt se löytyi. Äiti oli sen tänään löytänyt, se toi sen tänään. Mitä mä oon kaivannut jo pitkään, kun mä oon kattonut Oh No, niin siinä on, joka mä oon esitellyt joskus myöhemminkin, niin nyt mä voin katsella, kun mä oon nukkunut. Unikirja. Tätä mä oon odottanut. Eli yli 3300 unen selitykseen. Nyt mä pystyn tästä katsomaan sitten, mitä unia on nähnyt ja mitä ne tarkoittaa. Eli vanha sanonta, se joka uniin uskoo, se varjoaan pelkää. Eli me näytetään vielä täältä, ettei lueta ihan paskaa. Joo, tämmönen unikirja, niin nyt pääsee tulkitteesta niitä unia, pitääkö ne tietyt unet paikkansa, kun viime yö meni semmoiseksi, mä en saanut oikein nukuttua oikein kunnolla, ja jotain siinä mun unessa käsiteltiin rahaa. Jotenkin siinä oli rahasta kyse siinä unessa, ja täytyy katsoa sitten joskus, että mitä se tarkoittaa, mutta nyt mä en jaksa ja mä lähden tästä nukkumaan, ja hyvät yöt kaikille, ja tästä se lähtee se. Yö menee sen tästä, ja hyvää yötä kaikille, ja painutaan nukkumaan näihin kuviin ja tunnelmiin täältä.